Tällä hetkellä reaaliaikaista tietoa uusien tarttuvien sairauksien, kuten koronaviruksen leviämisestä, ei ole saatavilla. Tartuntojen estämiseksi joudumme rajoittamaan yhteiskunnan toimintaa voimakkaasti. Epidemia-AI-ratkaisu koostuu kolmesta osasta: kotitestistä, mobiilisovelluksesta ja tekoälyanalyysistä. Testi analysoidaan tekoälyn avulla ja tulos tuodaan sovellukseen, joka sisältää infoa, oirepäiväkirjan ja mahdollisuuden tallentaa esimerkiksi sijaintitietoja ja aktiivisuusmittareiden dataa. Testin voi tehdä kotona ja sovelluksella lähetetään valokuvatestistä tekoälymallin analysoitavaksi. Tekoälymalli tunnistaa testituloksen automaattisesti ja lähettää analyysituloksen sovellukseen. Tiimimme on aiemmin toteuttanut vastaavan sovelluksen suolistosairauden analysointiin. Tekoälymalleilla voidaan analysoida testituloksia, valvoa kotitestauksen laatua, antaa suosituksia ja suunnitella ja hallita esimerkiksi ihmisvirtojen liikkumista. Epidemia-AI-sovellus sopii useille tarttuville sairauksille. Sovellus sisältää tietopaketteja, tietoa sairauden oireista ja oirepäiväkirjan. Sen lisäksi sovelluksen voi tallentaa esimerkiksi sijainti- ja aktiivisuusmittareiden tietoa. Sovellus sisältää testiosion ja tuloksen ja oireiden perusteella annettavan ohjeistuksen. Sovelluksen kautta testaus ja tiedotus eivät kuluta terveydenhuollon resursseja. Viranomaisille sovellus tarjoaa reaaliaikaista tietoa oireista, sairastuneista ja heidän sijainnistaan. Sovellus mahdollistaa tiheän testaamisen ja terveiden henkilöiden vapaamman liikkuvuuden yhteiskunnassa. Käyttäjälle sovellus tuo luotettavaa tietoa sairaudesta, omasta tilanteesta ja sairauden esiintyvyydestä lähialueella.